Aletaan Fallout 7 kuudella. Kuten huomaatte, mulla ei ole Power Armor-kypärää vielä päässä, ja en nyt ehtinyt tarkistaa, miten mä aiheesta höpötin viime viikolla, mutta muistaakseni oli jotain sellaista, että eiköhän se julkaisupäiväksi ilmesty se Power Armor-kypärä. No näin ei kuitenkaan käynyt, vaan Amazon piti tilaustani hallussaan aktiivisesti julkaisupäivään asti. Mä kuitenkin sitten koin, että no ehkä mä kuitenkin haluan tämän pelin saman tien tässä launchissa pelattavaksi ja kävin hakemassa oman kappaleeni sitten, että pääsen nopeasti mukaan nettipeleihin jatkamaan sitä, mitä betassa aloitettiin. Ja niinhän me tehtiin. Niin ollaan tehty tässä muutamana iltana viikonlopun aikana, joten oikeastaan voisin niitä kavereita syyttää sitten siitä, että perjantai-iltana otin yhden liikaa ja olin liian kepeällä tunnelmallakin. Pelit jatkuvat ja myös jatkuvat kritiikit tätä peliä kohtaan. Eli puhutaan nyt siitä sitten, että minkälainen tämä peli Fallout 76 on, kun se on nyt kunnolla julkaistu koko kansan huviksi. Ei tarvitse enää olla pre-orderaaja, kelvoton hunsvotti, joka niin tekee, että pääsee sitä testaamaan. Itse asiassa no, kaikki ne puheet, mitä voin puhua, mainitsen nopeasti teknistä osapuolesta tässä vaiheessa, voivat mennä romukoppaan, koska tänään 19. päivä marraskuuta on tullut ensimmäinen iso patchi tälle pelille, ja sillä on kokoa melkein itse koko pelin verran, 48 gigaa, ja lähinnä se lupailee sitä, että peli tulee stabiilimmaksi ja pyörii paremmin, ja oli siellä jotain muitakin kekkuloita, mitä on kikkuloitu ylöspäin, että saadaan peliä houkuttelevampaan suuntaan, ja houkuttelevuutta tämä peli tarvitseekin isosti, koska tänään oli tullut myös tuollaisia myyntilukuja UK:sta päin, ja eräiden artikkeleiden mukaan Fallout 76 myi jopa 80% huonommin kuin Fallout 4, kun se julkaistiin. Tämä lukukulma, mikä on julkaistu, ei kuitenkaan sisällä digitaalisia latauksia, eli käsittää vain fyysiset ostokset kaupoista. Redditissä itse asiassa yhdessä ketjussa oli jo joku itse asiassa analysoinut, että tämä luku on laskettu aivan päin helvettiä, että oikeampi luku on 40% vähemmän on myynyt kuin Fallout 4, mutta kenties nämä luvut korjataan sitten myöhemmässä vaiheessa, kenties ei. Näyttäähän se paremmalta lehdissä, kun Bethesda julkaisee pelin, joka menee päin pusikkoon. Niin sanotusti. Fallout 76 on ollut yhtä hyvä ja yhtä huono kuin betassa, kun sitä on päässyt ostamaan pelaamaan kunnolla nytten julkaistussa versiossa. Onko mulla ollut hauskaa sitä peliä pelatessa? Kyllä. Onko pelissä ongelmia? Ehdottomasti. Nämä on kaksi asiaa, joiden kanssa joutuu kamppailemaan jatkuvasti, kun sitä peliä pelaa, mutta sanotaan nyt kuitenkin pelin, sitä mun ei tarvitse puolustaa sitä peliä. Se peli on ongelmainen ja se olisi vaatinut vielä lisätyötä, mutta sellaisessa tilassa kuin se nyt on, niin mun pitää sanoa, että niin ainoastaan lauantain pelisessioissa, niin oli yksi kokemus, semmoinen ainoa kokemus tähän asti, joka oikeasti haittasi pelaamista. Eli silloin tällä kyseisellä serverillä lagi meni niin huonoksi, että se oikeasti niin kuin ei auttanut mua, vaan oli siis haitaksi pelatessa sitä, ja ei niin kuin rekisteröinyt napin painalluksi, joka aiheutti tilanteita, jotka turhautti. Mutta se on oikeasti ainoa tällainen tosi iso homma, mikä mua on niin kuin korpenut tätä peliä pelatessa. Mä sanoin sen muistaakseni betasta, ja mä sanoin sen uudestaan. Fallout-pelit on tutkimusmatkoja, ja sitä tämä peli tarjoaa, ja sillä on se on parhaimmillaan, kun se sitä antaa. Se, että niin sä kiertelet tätä todella autiota maata, tätä isoa maata löytämässä paikkoja, katsot, mitä sieltä tulee vastaan, se vie sut Fallout-maailmaan, ja siinä Bethesda on onnistunut. Ne on osannut ottaa sen tunnelman, ja kaikki ne elementit, mikä tekee Fallout-kokemuksesta niin Fallout-maisen, ja ne on tehneet sen tähän maailmaan myös hyvällä pietietillä. Peli vaatii enemmän keskittymistä, koska
se on sitä tekstipohjaista ja äänitiedostopohjaista hyvinkin pitkälle. Ja, mutta kun niitä tarinoita lukee ja dialogia kuuntelee, niin kyllä siinä on se pelisarjan tuttu huumori ja kiinnostava lore edelleen mukana, ja se vie mennessään. Totta kai kokemuksena tämä peli on noussut nextille levelille mulle sen takia, koska se on totustuttanut mut nytten nettipeliin. Ja nettipeli totta kai kokemuksena on täysin eri kuin se yksin peli. Ja minkä takia? No sen takia, koska nettipelin aikana tämä pelikokemus sinänsä vähän niin kuin on erilainen, että silloin kun sä pelaat netissä jopa 4 ihmisen kanssa samaan aikaan, kuten ollaan tehty, niin ei oikein tunnu, että löytyy aikaa tai mahdollisuutta sille tunnelmaan syventymiselle, vaan sitten kun ollaan nelistään linjoilla, niin se menee enemmän siihen mäyhäämisen puolelle, ja pelissä, vaan käydään silloin grindaamassa ja ottamassa expaa. Mutta jos sitten niin kun tuntuu, että se puuduttaa, niin sitten ensi kerralla älä liity sun kaveriporukkaan, vaan pelaa yksi ja etene sitä storylinea siinä ja pääset taas mukaan siihen. Ja näin mä justiin on tehnyt tätä peliä pelatessa. Se nettipeli on oikein hauskaa, mutta sitä nettipeliä pelaamalla siinä ei saa sitä samaa tunnelmaa, mihin mä oon rakastunut jo niin monessa Fallout-pelissä. Teknisistä ongelmista voin sanoa sen verran, että niin eniten mua on ärsyttänyt sen edellisen lauantain session osaksi on myös se, että niin mulla on jatkuvia ääniongelmia tässä pelissä. Eli kun mä pelaan Falloutia, niin mä tahtoisin samoilla kuunnella sitä radiostoivaa musiikkia ja tehdä löytöjä. Tämä on tehty yllättävän hankalaksi. En tiedä minkä takia, mutta että niin mulla on ollut helvetillisiä vaikeuksia saada tasapainoon nämä kaikki äänet, mitä tämä peli tarjoaa. Holoteipit, eli nämä äänitiedostot, mitä pitää kuunnella tässä pelissä tosi paljon, koska ne kertoo sulle tarinaa, niiden ääni on tosi hiljaisella. Ja mä en ole löytänyt tapaa, millä mä saisin ne tarpeeksi kovalle, muuta kuin laittaa sitten kaukosäätimellä TV:stä lisää ääntä, että mä pystyn niitä kuulemaan. Toki siinä on subtitlet, mutta mieluummin mä korvalla kuuntelisin, kuin pysähtyisin lukemaan tekstejä sitten siinä pelin tiimellyksessä. Myös se, että niin siinä on sellainen jatkuva ongelma näiden äänien kanssa, että jos tulee lataustauko, niin lataustausta kun poistutaan, niin äänet tulee todella kovaa. Ja sitten yhtäkkiä vaan tippuu alaspäin ne äänet sille tasolle, että sä et oikeasti niin kuin saa selvää niin kuin näistä monista puheista tai äänitiedostoista siinä. Ja se mua ärsyttää eniten, koska se vie multa just sen kokemuksen, mitä mä haluaisin Fallout-peliltä. Mä oletan mahdollisesti, tääkin bugi ollaan korjaamassa piakkoin, kenties tässä uudessa patchissa, mikä tänään on tullut. Jos ei, niin mun pitää varmasti yrittää käyttää tätä mun Xbox Onein stereo headsettiä ja katsoa, onko se äänentaso yhtään parempi siellä. Että niin, se on ärsyttänyt mua erittäin paljon tätä peliä pelatessa. Mutta mä tiedän, että mä oon vähemmistössä. Ja mä tiedän, että mä oon osa ongelmaa, kun mä pelaan tätä peliä ja mä ostin sen julkaisupäivänä. Millään tavalla nykyyhteiskunnassa ei soisi tapahtuvan sellaista, että ihmiset ostaisi tällaista peliä, joka on tässä tilassa julkaisun hetkellä. Teoriat lentelee siitä, että niin Bethesda on ottanut tähän väliin itselleen tällaisen ota rahat ja juokse -kampanjan, ja koska ne tietää, että niillä on niin suosittu franchise, että niin ne voi tehdä oikeastaan mitä vaan sillä, mutta se tekee heille rahaa. Ja rahaa se tulee tekemään, mutta se ei tule tekemään yhtä paljon rahaa kuin toi Fallout 4. Joten mä joskus kaverin kanssa juttelin siitä, että niin mä toivoisin, että jos tää Fallout 76 kusee, niin niillä on sellainen takataskus, sellainen S-kortti siellä, jonka he sitten yhtäkkiä vetävät taskustaan, kun sanoo, että oh, tämähän meni päin helvettiä. Niin sitten, että ottakaapa tästä tämä kunnon peli, mitä me ollaan oikeasti oltu tekemässä. Mä toivoisin, että tällainenkin tilanne tulisi, koska mä nyt olen varmaan kuitenkin pelannut kyseistä peliä lukuisia tunteja. Vaikea sanoa, kuinka monta tuntia, koska tämä peli ei näytä edes tilastotietoja Xbox Oneilla. Et normaalisti pelien kestot, kun olet pelannut sitä, voi mennä katsomaan sitä pelin omista tilastoista, mutta niin. Tähän ei ole sitä laitettu mukaan. Mutta välillä mä huolestun siitä, että niin miten tämä peli jaksaa mua viihdyttää.
vaikka se tähän mielestä on viihdyttänyt mua hyvin, koska kuitenkin nämä monet nämä tällaiset tehtävät, mitä tässä saa, on sellaisia, että niin hei, mä menen tähän paikkaan, kuuntelen täällä äänitiedosta. Se äänitiedosto sanoo sitten, että niin hei, tapaa mut siellä. Mä olisi kiva jutella sun kanssa. Ja sit sä oot silleen, että jes, nytkö me sitten saadaan tällainen NPC-hahmo kanssa kommunikoida. Mutta kerta toisensa jälkeen sä valitettavasti löydät vaan kuolleita ihmisiä maastosta. Ja tämä ei ole spoiler, tämä on ihan tarina, mikä selitetään heti alussa. Eli ne NPC:t, mitä pelissä on, NPC tarkoittaa non-playable characteria, ne ovat sitten robotteja, tai ne on holonauhoja, tai sitten ne on tekstipohjaisia tiedostoja tietokoneella, tai sitten ne voi olla vaikka supermutantteja, jotka siellä pyörii. Mutta että niin, kyllä sitä niin kuin toistenkin dialogia kuulee siinä pelissä, että ei se maailma ihan autio ole. Mutta että se on niin kuin, että niin tässä vaiheessa, kun on tullut näitä tarinoita vastaan, että tuu mua tapaamaan sinne, ja sitten löytää sen kuolleena, niin sitten on tullut sellainen tosi surullinen fiilis. Se luo sellaista lohdutonta kuvaa siitä maailmassa, mistä nyt seikkaillaan. Ja se on toiminut tähän asti, mutta se voi alkaa myös hyvin pian puuduttaa. Ja sitä mä pelkään, että niin jaksaako tämän pelin sitten kantaa loppuun asti, jos aina joka kerta vaan tulee se turhautumisen tunne, että niin perkele, hänkin on kuitenkin kuollut, että niin minkä vitun takia tässä sitten tätä peliä pelataan. Mutta mä aion jatkaa Fallout 76 pelaamista, koska vaikka se on kutosen tai seiskan arvoinen peli, niin sitä pelatessa on ollut mulla hauskaa. Ja sitten kun se peli on lopullisesti taputeltu mun osalta, niin sitten mä annan sille sen lopullisen tuomioni, mutta pelin ei tarvitse olla täydellinen kaikilta osa-alueilta, että se viihdyttäisi mua. Ja Fallout 76 on vahva osoitus siitä. Toki mä olen fanipoika, joten ottakaa mun sanomiseni suolarakeen kanssa kielellenne. Mutta mä oon tykännyt ja mä tiedän, että mä en oo ainoa. Mulla on piirissä ihmisiä, jotka on sanonut tätä samaa. Ne tietää, että tää peli ei ole täydellinen, mutta mulla on kivaa sitä pelatessa. Ja siihen tiivistyy Fallout 76.